Jees, ei muuta kuin lähdetään menee. Ollaan Pitkäjärvellä. Mutta nyt mä muistan, tää on hieno. Kujalan Lassi sanoja lainaten, tässä on poet kuningashaava. Näin huonolla kunnolla ryhdillä ja mahtavalla kaljakessillä ei ole vielä asiaa vuorille. Olemme saapuneet Hankaniemeen. Siihen se teltta nyt nousi. Saatiin se onneksi jotenkuten pystyy tähän pikkasen epätasaiseen möykkyseen maastoon. Kaikille nuorille luonnossa liikkujillekin tiedoksi, että näitä, jos ei vielä tiedä, niin näitä kuusen niin sanottuja kerkkiä, tämmöisiä pieniä oksan alkuja voi syödä. Ne maistuu aika samalle kuin joku ketunleipä, semmonen kirpakka ja hyvää se on. Siitä saa paljon vitamiineja ja kaikkea hauskaa elinvoimaa. Aurinko paistaa ja vettä sataa. Taitaa tulla kesä. Mä jotenkin ainakin tykkään siitä, että kun menee vaellukselle johonkin, niin siellä on just tämmöistä tosi vaihtelevaa tää sää. Että välillä paistaa aurinkoa, sitten vähän tihuttaa ja tulee joku rankka sadekuuro ja kaikkea. Niin siinä on jotenkin semmoista tunnelmaa ja se on mukavaa vaihtelua siinä kun tulee kaikkea hienoa vastaan. Ja ainahan se on niin, että kun menee vaellukselle, niin sitä odottaa näkevänsä kaikkea uutta ja hienoa ja kokee kaikkea siellä luonnossa. Olisi aika tylsää, jos olisi koko ajan kauhean helle. Kyllä makkara on aina parasta nuotiolla paistettu. Tämä se on hyvä. Nyt ollaan sen verran kaukana kaikista tieliikenteestä ja muusta hektisestä vauraudesta, että täällä sielu lepää ja on tosi hiljasta, että ei paljon muuta kuulu kuin vähän sammakon kurinaa ja linnun laulua ja hyttyseen ininää. Säveltäjänä luurit päässä, musiikki pauhaa, niin täällä pääsee irrottautumaan siitä kaikesta välillä ja sitten kun taas palaa sinne arkeen, niin on ihan niin sanotusti akut latautunut. Mä tossa yritän nousta 4 kuvailee vähän noita aamuusvia, jos semmosia tulee. Mutta katsotaan 4 tunnin päästä, että onko mä jaksanut nousta vai enkö mä ole jaksanut nousta. Mutta silleen. Huomenta vaan. Jaksoinkin herätä 4 aikaa aamuyöstä. Täällä järvellä on ihan hienot usvat, mitkä tulee tuolta vastapäiseltä suolta. Kohta nousee aurinko ton puiden yläpuolelle, niin katsotaan miltä näyttää.
Hienon kuvan sait. Jaha, eiköhän ne aamuvalot ala ole nähty ja vois mennä pikkuhiljaa vaikka takas koisaan. Nähdään myöhemmin. Huomenta. Nyt on yö hyvin nukuttu. Purkasin tossa just teltan, niin katsotaan mitä tää emäntä on tänne loihtinut sinne. Kahvivesiä keitellään ja siinä on riisikakkupurgerit ja niin on eväkset syöty ja lähdetään kohti uutta leiripaikkaa, joka todennäköisesti nyt sijaitsee tuolla Liesijärvellä. Että ei muuta kuin matkaa. Jatketaan tonne Liesjärven suuntaan vielä semmonen 4 kilometriä. Yksi kilometri, niin ollaan suunnilleen tuolla Liesijärvellä. 2,2. 2,2 vielä. Herran Jumala, tämähän menee ihan hikimarssiksi. Me ollaan puolessa välissä vähän yli. Houkutteleva. Tämä on valmis kuitujuoma kauppoihin. Kivennäisainejuoma. Joo, eli meiltä alkaa toi vesi pikkuhiljaa loppua, niin mä kävin tuolta järvestä täyttämästä. Väristäkin näkee, että aika humuspitosta ja on siellä uiskentelee kaiken näköisiä pieniä parbababoja. On myynnissä tämmöisiä pieniä tabletteja, Micropur kannattaa ostaa. Niillä semmoisen yhden napin kun laittaa litraa kohden, niin se tappaa kaiken mikä siellä liikkuu ja elää. Eli ei muuta kuin nappi sisään vaan ja se alkaa siellä porisee ja kaikki parpapapat kuolee. Semmosta. Pitäisi mun mielestä vanhempien opastaa enemmän lapsia tonne menemään luontoon ja viedä niitä luontoon ja harrastaa itsekin sitä eikä aina istuu television ääressä töiden jälkeen ja luonnossa pitää olla hiljaa ja kuunnella ja katsella ympärilleen. Ja sit kun siinä on tarpeeksi kauan hiljaa ja paikallaan, niin alkaa yhtäkkiä oikeasti näkee semmosia asioita, mitä ei odota yhtään näkevänsä. Sä voit nähdä yhtäkkiä pöllön tai mäyrän tai mitä vaan.
se on se kokemus siellä luonnossa, mikä sitten on kiva jakaa siellä kotipuolessa ja nostaa taas jatkamaan sitä luontoharrastusta. Ei muuta kuin hyvää yötä ja huomenna lähdetään jo kotia päin iltapäivällä. Joo, huomenta. Kello on semmonen varmaan vähän vaille 9, että tuo aamu nyt oli vähän ankea tossa niin sen vesisateen takia, kun se on kyllä mukavaa, jos välillä vähän ripsii ja vaihtelee sää niin kuin mä sanoin, mutta se, että tulee koko ajan vettä niin, että kamat on märkänä, niin se ei ole aina ihan kauhean kivaa. Ammattilainen. Oho. Voi helvetti. Voi sä. Täällä on paikoitellen hieman märät nämä polut. Ai. Nauskis. Onneksi ollaan menossa kotiopäin. Varo vaan, jos katkaiset oksan, suo possu tulee heti ja riipii ja raapii. Hui kauhistus, hui kauhistus, hui kauhistus, hui kauhistus, tilulii. Joo, että oli ihan mukava reissu, että siellä oli paljon hyttysiä ja vähän tuli vettä välillä ja polut oli vähän märkiä sieltä sun täältä, mutta kaikin puolin antoisa reissu, että paljon taas näki kaiken näköistä ja aamuusvia tuli kuvattua ja kaiken näköistä semmoista kivaa, että kaikin puolin oli ihan mukavaa. Nyt ei muuta kuin kotia kohti ja se on morjes.